tekoäly, miten se voisi opettajaa tukea, niin se on nyt tällä kertaa se pääaihe. Ja lähdetään nimenomaan niistä semmoisista konkreettisista jutuista, mitä sen tekoälyn avulla pystyy tekemään. Mutta ennen kuin mennään näihin konkreettisiin vinkkeihin, niin pitää ehkä pikkasen sitä mindsettiä suunnata oikein ja miettiä vähän sitä muutosta. Ja tähän minun mielestä oikein hyvin niin kuin johdattelee Vesa Äyräksen kuva New Yorkista vuodelta 1905. Silloin päätoiminen liikunta tai liikkumismuoto oli hevoset ja 20% Manhattanin asukkaista sai elantonsa tavalla tai toisella hevosista. Siellä oli siis hevoskuljettajia ja hevoslääkäreitä ja lannan lapioijia ja vaikka minkälaista. Koko niin kuin, no, viides osa sitä elinkeinosta pyöri hevosten ympärillä. 15 vuotta myöhemmin koko saarella ei ollut enää yhden ainutta hevosta. Ja en tiedä, onko tämä samanlainen muutos, mutta tässä tekoälymuutoksessa on potentiaalia vastaavan kaltaiseen mullistukseen. Ja sitä kannattaa oikeasti vähän miettiä, että onko tämä muutos, minkä tämä tekoäly opetuskentälle tuo, niin puhutaanko myös siinä teknisestä vai pedagogisesta muutoksesta. Et työtä tietysti nyt ehkä vähän väärä porukka saarata tästä aiheesta, koska työ selkeästi olette niin kuin kiinnostuneita ja haluatte tämän asian ottaa haltuun, mutta tuntuu, että hirmu moni opetuskentällä kokee, että tämä on vaan tekninen muutos, tekninen uudistus, että nyt tulee joku tämmöinen uusi työkalu tai väline ja sitten mietitään, että millä tavalla sitä voidaan hyödyntää, kun minä taas näkisin, että tämä on enemmänkin pedagoginen muutos. Tämä muuttaa niin monta asiaa siitä, miten sitä opetusta tulee järjestää. Tämä muuttaa asioita, miten testataan osaamista. Ja tämä muuttaa sitä, miten sitä työtä sitten koulun ja opiskelujen jälkeen tehdään ja mitä työtä ylipäätään tehdään. Eli tämä on aika paljon isompi kuin joku tekninen pieni muutos. Ja nyt me ollaan oikeastaan siinä hyvinkin alkuvaiheessa tätä muutosta, vaikka tämä on kohta 100 vuotta vanha tieteenala, tämä koko tekoäly, niin nyt tämä nykyinen iteraatio muuttaa tätä opetuskenttää niin radikaalisti, että voisi sanoa, että tämä on ikään kuin uusi ilmiö kuitenkin. Ja nyt jos mietitään, sosiaalinen media, sen saapuminen oli vastaavan suuntainen, vastaavan kaltainen muutos. Ja siitä ei oikeastaan missään vaiheessa otettu semmoista niin kuin niskalenkkiä tai sitä haltuun, vaan se vello aika vapaasti. Ja nyt sitten 10-15 vuotta myöhemmin, niin sitä sosiaalista mediaa ja siihen linkittyviä laitteita syytetään oikeastaan niin kuin kaikesta pahasta, mitä nuorille tällä hetkellä tapahtuu. Ja tämä on oikeastaan semmoinen asia, mihin nyt tässä vaiheessa, kun me ollaan vielä siinä murroksen alkuvaiheessa, tai se ei vielä ole mitenkään läpäissyt tätä koko kenttää, niin tässä vaiheessa meidän pitää ottaa se haltuun, miettiä millä tavalla nämä tekoälyn tuomat mahdollisuudet valjastetaankin siihen, että sen sijaan, että 10-15 vuoden päästä sitä tekoälyä syytetään kaikesta pahasta, mitä nuorille tapahtuu, niin se voisikin olla semmoinen tekijä, joka oikeasti lisää sitä hyvinvointia, parantaa sitä opiskelijoiden henkistä tilaa ja toivottavasti sitten myös sitä menestystä elämässä valitsemallaan polulla. Ja minun mielestä niin kuin tässä vaiheessa ihmisillähän on tapana hyvinkin paljon yliarvioida se, mitä joku muutos tuo lyhyellä aikavälillä ja aliarvioida se, mitä se pitkällä aikavälillä tekee. Et jos ennen 2001 vuotta Rytsölät myi miljoonilla ilmaa, kun siinä vaan oli sana internet ja 2001 romahti tämä kupla,
niin ei silloin ollut minkäännäköistä käsitystä, mitä kaikkea nyt 23 vuotta myöhemmin, minkälaisia asioita sen internetin avulla tehdään, niin samalla tavalla nyt ollaan siinä alkuvaiheessa ja ei tiedä, mitä ne muutokset tulee olemaan. Eli nämä, mitä minä arvioin tai mitä tällä hetkellä arvioin, että se voisi tehdä, niin todennäköisesti pitkässä juoksussa on jotain ihan muun näköisiä asioita. Mutta tällä hetkellä, mitä minä itse näkisin, niin semmoinen tärkeä muutos, mitä tämä teknologia, tekoäly pystyisi tuomaan, olisi sitä, että se lisäisi sitä aidon vuorovaikutuksen määrää siellä oppituntien aikana. Eli tällä hetkellähän valitettavasti sitä aikaa opettajilla kuluu kaiken näköisiin taustaprosesseihin, valmisteluihin, suunnitteluihin. Ja koska sitä aikaa on vuorokaudessa vain rajallinen määrä, niin opettajat joutuu sitten tekemään sitä, että niiden opetushetkien aikana samaan aikaan näpytellään niitä viestejä ja suunnitellaan ja valmistellaan. Niin pelkästään sillä, että tämä tekoäly valjastetaan tekemään niin paljon semmoisia hommia, mihin se kykenee kuin mahdollista, voidaan lisätä sitä opettajan tärkeitä aikaa, eli sitä aikaa, minkä hän käyttää niiden opiskelijoiden kanssa. Ja toiselta puolelta sitten, kun katsotaan, että tällä hetkellä hirveästi kirjoitetaan siitä, miten on pahoinvointia ja mielenterveydessä ongelmia ja masennusta ja syrjäytymistä ja kaikkea mahdollista negatiivista, niin tätä asiaa voisi sitten miettiä myös toiselta puolelta. Eli ensinnäkin opettajalle lisää aikaa, sillä pystytään toivottavasti ehkäisemään ennalta näitä tämmöisiä ongelmia. Mutta sitten myös se, että minkälaista apua ja tukea sen tekoälyn avulla pystytään tarjoamaan sille opiskelijalle. Nyt on jo esimerkkejä maailmalla siitä, minkälaisia tämmöisiä keskustelukumppaneita, sparraajia ja muita tekoälystä on luotu, jotka sitten osaltaan pystyy parantamaan sitä itsetuntoa ja oma-arvon tuntoa opiskelijoilla, joilla siinä on sitten ongelmaa. Se saattaa madaltaa sitä kynnystä kysyä apua, pyytää neuvoja, kun ei tarvitsekaan kasvotusten olla toisen ihmisen kanssa, vaan sitä voi kysyä ikään kuin kasvottomalta koneelta, joka sitten kuitenkin pystyy antamaan inhimillisiä ja tämmöisiä miellyttäviä vastauksia. Ja sitä kautta sitten toivottavasti pystytään lisäämään myös sitä henkistä hyvinvointia. Ja sitten yksi semmoinen aika pysäyttävä tilasto siitä, että kuinka usein, tämä on tietysti peruskoulun puolelta, mutta ei tämä niin kuin, fakta ei vanhene siitä mihinkään. Oli selvitetty, että kuinka usein peruskoulun aikana oppilaalta kysytään, että mitä sinulle kuuluu. Ja siellä tutkimuksessa oli oppilaita, joilta ei sen 9 vuoden aikana kertaakaan kysytty tätä kysymystä. Niin tämä tekoälyn avulla voitaisiin tukea sitä opettajaa, että se muistaa huomioida, luoda sen tunteen, että minä merkitsen joka ainoalle opiskelijalle ja peruskoulun puolella sitten niille oppilaille. Mutta tämmöisiä asioita ihan nopeasti nousee mieleen, ja se, mihin kaikkeen tämä mahdollistuu, niin se tulee olemaan jotakin ihan muuta sitten tulevaisuudessa. Mutta nämä kannattaa pitää mielessä, että tällaisia asioita pystyttäisiin ehkä tekemään, ja näitä kannattaa miettiä, että miten sitä omaa työtä pystyy tekoälyn avulla tukemaan. Nyt sitten tätä on selvitelty myös, että mikä on se opettajien suhtautuminen siihen tekoälyyn, ja tässä tutkimuksessa vastanneista opettajista 72% totesi, että tällä hetkellä se aika, mikä siihen työhön on varattu, niin kokevat, että se ei riitä sen työn suorittamiseen. Aikaa tarvitsisi enemmän. 77 vastaajista totesi, että he käyttäisivät tekoälyä, jos se auttaisi. Ja yli puolet vastaajista totesi, että se tekoälyn käyttö vaatii liikaa ja sitä ei ehdi edes aloittaa. Eli on vähän tämmöistä polkupyörän vieressä juoksemista, että on niin kiire, että en kerkeä ottaa tätä helpottavaa työkalua avuksi. Normaalistihan se tilanne on semmoinen, että kun tulee uusi teknologia,
uusi värkki tai vempele, niin ensimmäisenä täytyy kavuta se vuori ylös, selvittää, miten tämä toimii, ja sitten ruveta miettimään sitä, että millä tavalla tämä voisi sitten hyödyntää. Mutta tämä tekoäly on oikeastaan ensimmäinen sellainen uudistustyökalu, jossa ei oikeastaan ole minkäännäköistä oppimiskynnystä. Siinä vaiheessa, jos siihen pääset kiinni siihen palveluun, niin siihen osaat käyttää sitä, ja pelkästään sillä, että siihen käytät sitä, siihen koko ajan muutut paremmaksi käyttäjäksi. Ja tässä on muutamia nostoja, minkälaisia huolia ja mahdollisuuksia opettajat oli kokenut tekoälyn kanssa. Ja tästä oikeastaan nuo kolme ympyröityä on semmoista, jotka minä haluaisin nostaa esille. Eli ensinnäkin tuo huoli siitä, että en voi luottaa tekoälyn vastaukseen. Ja tämä on erittäin hyvä huoli. Siihen et voi luottaa siihen. Toistaiseksi tekoälyn vastaukset eivät ole semmoisia, että niihin voi sokeasti luottaa, vaan kaikki, mitä se tekee, niin se täytyy kuitenkin tarkistaa, käydä läpi, että se, mitä se sisältää, niin ei sisällä hallusinointia tai jotakin virheellisiä faktoja jostakin sattumanvaraiselta foorumilta poimittuna. Eli näin siihen pitääkin suhtautua. Lähtökohta on se, että en voi luottaa siihen, mitä se tekoäly vastaa, vaan se on työkalu, mikä etsii minulle, jos tämmöistä tiedonetsintää sillä tehdään, niin se etsii minulle todennäköisiä vastauksia. Sen jälkeen, jos siinä on jotakin, millä on oikeasti merkitystä, niin täytyy vielä itse tehdä se varmistus. Nykyisinhän Copilot esimerkiksi tarjoaa jo lähteitä siihen mukaan, että mistä voi sitten käydä katsomassa, että pitääkö tämä oikeasti paikkansa ja niin edelleen. Mutta tuo on erittäin hyvä lähtökohta. Toinen huoli siinä yläpuolella, millä varmistun, onko vastaus luotu tekoälyllä. Ja tämä on yksi, kun puhuin siitä ajan lisäämisestä siihen opiskelijan kanssa vuorovaikutukseen, niin tämä on yksi ikään kuin avaintekijä siihen, että tämä on semmoinen niin kuin typerä taistelu, mihin ei kannata lähteä. Eli sen sijaan, että yritetään antaa niitä vanhoja tehtäviä, jotka se tekoäly pystyy hoitamaan puolessa minuutissa, ja sen jälkeen opettaja käyttää tuntitolkulla aikaa siihen, että se koittaa arvailla, että onkohan tässä opiskelija tehnyt itse vai onko se tekoäly tehnyt tämän. Niin tämä on ihan typerä tie. Ei kannata niin kuin missään tapauksessa lähteä sille tielle. Vaan ne tehtäväannot täytyy oikeasti miettiä sillä tavalla, että se tekoäly ei voi sen opiskelijan puolesta niitä tehdä, vaan se tekoäly on tukena, apuna. Sitä voi hyödyntää siinä tiedon jalostamisessa. Mutta ei niin, että yritetään sovittaa sitä vanhanmallista VHS-kasettia sinne DVD-soittimeen. Se ei vaan valitettavasti toimi niin. No sitten tuolla mahdollisuuspuolella on mun mielestä jotenkin niin kuin hellyttävästi opettaja tiivistänyt sen, mitä se tekoäly voi olla. Eli opettaja itse kokee, että on surkea tekoälyn käyttäjä, mutta se käyttö onkin helppoa. Ja tämä on oikeastaan sitä, mitä minä tuossa viime diassa puhuin, että se opettaa sitä käyttäjää se tekoäly. Siihen kun kirjoittelet, juttelet sen kanssa, niin huomaamatta se taito siihen tekoälyn hyödyntämiseen kasvaa siinä. Ja tuo, että mitä parempia pyyntöjä kirjoitin, sen parempia tuloksia sai tekoälyltä, niin siihenhän se tiivistyy. Kun osaat pyytää oikein, niin saat sieltä ulos oikeita asioita. Siinä oli nyt vähän tämmöinen mindsetin suuntaus, pohjustus tähän hommaan. Nyt käydään läpi tämmöinen meidän eduksi ja Otavia ja Kuopion lukiotoimen yhteistyössä tuottama tekoälyopettajan apuna opas, joka on suunnattu nimenomaan sinne lukio-opetukseen. Tässä on ne 10 konkreettista vinkkiä. Käydään niitä pikkasen läpi, että minkälaisia asioita sinne etsittiin teidän työtä helpottamaan. Ja sitten pääsette sen jälkeen vähän testaamaan, että mitenkäs se käytännössä sitten tapahtuisi. Ja yksi semmoinen, ehkä se ensimmäinen, mistä on helpoin lähteä liikkeelle, on sen tekoälyn hyödyntäminen ideoinnin tukena. Eli itsellä ainakin, kun jotakin uutta asiaa pitäisi ruveta tekemään, niin se aloittaminen on hirmu vaikeaa. Et kun
pääsee liikkeelle, niin se homma lähtee sitten rullaamaan ja jossain vaiheessa ehkä sitten tökkää taas. Mutta nimenomaan näihin solmukohtiin ja siihen aloittamisen vaikeuteen tämä tekoäly on erinomainen työkalu. Eli siellä voit antaa sille tekoälylle ohjeet, että tämmöinen lopputulos pitää saada ja tämmöiselle kohderyhmälle tehdään tämmöistä juttua. Annahan ideoita. Ja se tekoäly antaa ideoita. Se antaa sinulle yhden idean tai 10 tai 100 ideaa, ihan miten sinä pyydät siltä. Ja hyvin harvoin, etenkään siinä ekassa paketissa, minkä niitä pyytää, niin mikään niistä ideoista on semmoinen, että sitä sitten lopullisesti käyttäisi siinä, tai se olisi se ratkaisu, millä mennään. Vaan enemmänkin se on semmoinen, että niiden ideoiden pohjalta alkaa se ajatusprosessi itsellä. Ja sitä kautta sitten pääsee johonkin semmoiseen pisteeseen, mihin ei olisi ainakaan niin nopeasti päässyt ilman sitä tekoälyn avustamista. Ja tässä sitten lähtee se iterointiprosessi, jossa tiedätte se, miten se, jos rupeatte kaverin kanssa pallottelemaan ideaa ja molemmat täydentää sitä, niin miten se kehittyy ihan uusille urille se idea. Niin tässä siihen samaan lopputulokseen voi päästä niin, että ei tarvitse olla sitä kaveria edes välttämättä siinä, vaan se sama keskustelu käydään sen tekoälyn kanssa ja siinä tekoälyllä on sitten siellä takanaan semmoinen määrä sitä tekstimassaa, jota kenenkään ihmisen päästä ei löydy. Että sä oot ikään kuin keskusteltua kaikkien internettiin kirjoittaneiden ihmisten kanssa siitä aiheesta ja saat sieltä sitten jonkunnäköisiä ideoita ja ajatuksia. Ja nimenomaan niissä kohdissa, kun se prosessi ei meinaa alkaa tai se tuntuu, että nyt on joku semmoinen mäki, mikä ei omilla aivoilla ratkeekaan, niin niissä kohdissa sitten itse tykkään hyödyntää sitä tekoälyä ja sen kanssa pallotella ja pyytää ideoita. Ja tässä on tärkeää muistaa se iteroinnin merkitys. Eli se ensimmäinen on ikään kuin harjoitus ja lämmittely sekä itselle että sille tekoälylle. Ja kun sitä samaa keskustelua toistaa, kyselee eri tavalla, pyytää tarkennuksia, pyytää lisäämään jotakin näkökulmia tai elementtejä siihen, niin sitä kautta sitten siinä prosessissa pääsee oikeasti usein eteenpäin. Tähän tehtävään käy siis mikä tahansa tekstitekoäly, Copilot, Gemini, ChatGPT, Perplexity, sillä ei ole sinällään mitään merkitystä. Et vastaukset on joka kerta erilaisia ja niissä voi olla erilaisia painotuksia, mutta kuitenkin loppupeleissä tässä hommassa sen tekoälyn tarkoitus on kaivaa sieltä sinun aivoista se idea ja viedä sitä sitten vähän eteenpäin. No sitten hyvin tämmöinen konkreettinen selkeä juttu. Tekoäly tekee sinulle lennosta hyvin nopeasti tämmöisiä tunti- ja jaksosuunnitelmia, ideoita, aikataulutuksia, muita tämmöisiä, perustuen jälleen kerran kaikkeen siihen, mitä interwebsistä löytyy. Ja se, missä tämä on hyödyllinen, niin jokaisella varmaan on joskus se leipäpappi olo, että taas tätä samaa asiaa vedetään samalla tavalla. Niin täältä voi sitten pyytää, että minulla on tässä juttuja, mitä olen tehnyt. Minä haluaisin, että siirretäänkin tämä nyt johonkin toiseen kontekstiin tai lisätään tähän jotakin uusia elementtejä. Että otetaankin tähän historiahommaan nyt mukaan, sanotaan vaikka, että viimeisen 3 vuoden tapahtumat Euroopassa, että minkälaisia yhtymäkohtia niistä löytyy. Ja sitä kautta saadaan sitten ehkä vähän eri tavalla mielenkiintoista materiaalia. Ja sitten mitä tämä voi tehdä, niin se, että joskus ei vaan irtoa, joskus niin kun ei kerkeäisi, ei jaksaisi sitä suunnittelutyötä tehdä, niin tätä kautta pystyy sitten vapauttamaan sitä aikaa, että sitä jää sitten johonkin tärkeämpään hommaan toisessa kohtaa sitä aikaa käytettäväksi. Eli kannattaa kokeilla, minkälaista apua siitä tekoälystä voi olla tämmöisissä
enemmän tai vähemmän rutiinitehtävien automatisoinneissa. Unohdin muuten sanoa, kysykää, kommentoikaa. Mie tätä chattia vähän huonosti pystyn tässä seuraamaan, niin viitittekö ihan vaan avata mikki? Anne seuraa täällä chattia. Hyvä, ja voitte keskeyttää ihan milloin tahansa, että minä saatan jopa muistaa, mistä me viimeksi puhuin, jos tuota joku keskeyttää, niin ihan kuulkaa ja kommentoikaa vapaasti. Hei, täällä on ihan tosi hyvää pohdintaa justiin tuosta pedagogisesta muutoksesta, että kun lukion rakenteeseen edelleenkin kuuluu nuo ylioppilaskirjoitukset, ja siellä reaaliaineissa kirjoitetaan esseitä, ja siihen pitää edelleenkin valmentautua siellä opintojen aikana, ja sitten myöskin tämä todellisuus, missä me eletään, että oikeasti niin kuin hyvin harvalla opettajalla ja opiskelijoilla ei oikeastaan juuri missään niin ole näitä tekoälysovelluksia vielä tässä vaiheessa käytettävissä, niin täällä on tämä pelko, että tekoälyavusteiset tehtävät on tasoltaan monimutkaisempia, jolloin heikompien opiskelijoiden on sitten vaikeampi pysyä kyydissä mukana. Kyllä, ihan erittäin hyvää pohdintaa. Ja tuossa vielä sen verran pitää tarkentaa, että opiskelijoilla ei oikeastaan missään ole lukion puolesta sitä tekoälyä käytössä, mutta oikeastaan kaikilla halukkailla se tekoäly on käytössä omilla tunnuksilla, ja kun se tekeminen tällä tavalla pakenee sinne piiloon, niin se aiheuttaa omat ongelmansa. Että tämä on jotenkin hirmu nurinkurinen ja outo tämä tilanne. Et ylioppilaskirjoituksissa on monta kysymystä tekoälyyn liittyen, ja niihin sitten vastataan, ja opiskelijoille ei ole kuitenkaan niin kuin oppilaitoksen puolesta näyttää mitään tekoälypalveluita, millä sitä kykyä tai toimintaa harjoitettaisiin. Niin jotenkin vähän hassu tilanne, ja syythän sille on, Heikki kohta kertoo näitä, minkälaisia ongelmia näiden palveluiden käyttöönotossa on ja minkälaisia haasteita sitten puolestaan on näillä tekoälypalvelun tuottajilla siinä, että heidänkään ei ole ihan helppo puhtain omatunnoin tarjota palveluita, joita sitten lapset tai nuoret pystyisivät käyttämään. Mutta todella hyvää pohdintaa, ja näihin ei ole mitään valmiita vastauksia minulla antaa, että tälleen se homma pitäisi hoitaa. No sitten yksi semmoinen aika vinkkeä tapa, mitä olen itse hyvin paljon hyödyntänyt, niin se tekoäly viestinnän tukijana, kehittäjänä, apurina siinä. Ja tähän minusta oikeastaan niin kuin hyvä esimerkki on se, että kun työ saatte silloin perjantai-iltana saunan jälkeen sen vihaisen huoltajan viestin jostakin aiheesta, niin siihen vastaaminen, onko se niin, että se pilaa sen koko viikonlopun, jos se nyt sattuu lukemaan, vaikka työaika oli jo hyvinkin taputeltu. Vastaatteko työ siihen kiukkuisesti, mitä siitä seuraa, niin tämmöisessä tilanteessa se tekoäly luo aika semmoisen tehokkaan ja hyvän puskurin. Eli sen sijaan, että jos se viesti on provosoiva ja hyökkäävä, niin hyvin herkästi siinä sitten itsekin saattaa lähteä väärille urille siinä vastauksessa. Niin yksi tapa, miten sitä voi hyödyntää, on se, että sen viestin anonymisoi, eli poistaa sieltä kaikki henkilötiedot ihan varmuuden vuoksi. Sen jälkeen syöttää sen viestin tekoälylle ja pyytää sen tekemään asiallisen vastauksen tähän viestiin. Tai toinen vaihtoehto, kirjoitatte itse sen oman vastauksen siihen viestiin, ja jälleen kerran muistatte anonymisoida sieltä ne henkilötiedot, annatte sen viestin tekoälylle ja sanotte, että sinä olet viestinnän ammattilainen ja opettaja, ja tässä on viesti huoltajalle lähdössä, ja tästä viestistä pitäisi poistaa kaikki
turha tunnelataus ja tehdä siitä diplomaattinen ja asiaa eteenpäin vievä. Ja tämä on ollut semmoinen aika silmiä avaava, että itse olen aika paljon käyttänyt, jos on yhtään semmoinen ikään kuin tulearka aihe, mistä viestitellään, niin pyöräyttänyt ne tekoälyn läpi, jolloin se poistaa sieltä rivien välistä ne keskisormet ja semmoiset asiat, mitä ei itse välttämättä edes tajunnut, että tähän sanamuotoon, niin vastaanottaja, kun lukee sen väärässä mielentilassa, niin sen voi tulkata ihan toisella tavalla. Et tässä se on erittäin taitava. Se opetusdata on pääasiassa jenkkiläistä, jossa ollaan hyvin tarkkoja siitä poliittisesti korrektista ilmaisusta ja viestinnästä, niin niistä tulee pikkasen jenkkiläisen kuulosia, että sitä kannattaa ehkä vähän vielä sitten hioa loppuun, että se kuulostaa oikeasti kotimaiselta. Mutta se tekee semmoista tekstiä, mikä on sitten asiaa eteenpäin vievää ja rakentavaa. Tähän viestinnän kehittämiseen se tekoäly tarjoaa myös monia muita vaihtoehtoja. Jos esimerkiksi pitää viestiä sama asia semmoisille huoltajille tai opiskelijoille, joiden kanssa ei ole yhteistä kieltä, niin aika näppärästi se tekoälypalvelut, DeepL ennen kaikkea, osaa kääntää sen tekstin niin, että sen ymmärtää paljon paremmin kuin sen opettajan ehkä englanniksi kääntämä teksti, puhumattakaan sitten täysin kielestä, mikä ei ole itselle tuttu. Näissä tapauksissa kannattaa tietysti aina lisätä siihen viestiyhteyteen muistutus siitä, että tämä on konekäännös, että jos siellä on jotakin kommentteja esimerkiksi vastaanottajan äidistä, niin se ei välttämättä ole sitä, mitä on tarkoitettu, vaan siinä saattaa olla kuitenkin se koneen tekemä virhe. Sitten ihan semmoinen käytännön vinkki, että se kieliasun korjaaminen, kirjoitusvirheiden poimiminen sieltä, jos nopeasti kirjoittaa viestiä, niin Uunon sanoin, nopeuden kasvaessa virhelyöntien määrä lisääntyy, niin tämä tekoäly sitten nopeasti sieltä poimii ne pahimmat kämmit ainakin pois. Ja sitten toisinpäin käytettynä, jos työ saatte sähköpostiviesti, joka on hyvin pitkä ja siinä on paljon asiaa, niin jälleen kerran sen ydinviestin sieltä pystyy poimimaan erilaisen tekoälypalveluiden kanssa, eli pyytää sitä tiivistämään sieltä ne avainkohdat. Ja tässä sitten taas se, että pitää muistaa käyttää palvelua, joka ei sitä sinne syötettyä materiaalia käytä koulutustarkoituksiin, eli esimerkiksi Copilottia, tai sitten pitää itse etukäteen anonymisoida sieltä kaikki ne henkilötiedot. No sitten ehkä vähän tylsä vinkki, mutta vähemmän yllättäen nämä tekoälyt tuottaa kaiken näköistä taiteellista materiaalia, tai en tiedä, pitääkö taiteellisessa materiaalissa olla se joku idea, näähän on vaan erinäköisiä uudelleen tulkintoja niistä aiheista, mutta tuottaa siis kuvia, tuottaa videoa toistaiseksi vielä aika lyhyttä, mutta 2 vuoden päästä varmasti on ihan toisen näköistä. Tuottaa musiikkia, sekä niin kuin taustamusiikkia että ihan laulettua musiikkia. Ja näiden käytössähän on sitten oikeastaan mielikuvitus vaan rajana. Et yksinkertaisimmillaan se voi olla ihan sitä, että sen biisin perusteella tai kuvien perusteella viritellään siihen oikeaan tunnelmaa. Voidaan historian kulkua käytäessä esimerkiksi, niin voidaankin laittaa se tekoäly piirtämään vaihtoehtoisia todellisuuksia. Että miltä se maailma näyttäisi, jos historia olisikin kulkenut näin. Ja jälleen kerran pointtina on se, että saadaan se pääsisäinen ratas pyörimään ja vähän raksuttaa, herättelemään niitä ajatuksia, luomaan sitä uutta ajatuspolkua sinne pään sisälle. Sitten semmoinen etu, mikä näissä on, että kun kuvitetaan mitä tahansa, vaikka tämmöistä tekoälyopasta, niin se, että se joko teetät jollakin tai teet itse, tai etsit tekijäoikeusvapaata materiaalia, niin siihen saattaa kulua yllättävän paljon aikaa ja energiaa. Kun taas esimerkiksi
tämä kaikki kuvitus, mitä tässä on, niin ihan muutamalla yrittämällä on tekoäly piirrellyt kaikki nämä kuvat, jotka tekee sen, mitä tarvitaan, eli havainnollistaa visuaalisesti sen, missä mennään. Ja näissä hyvin monissa palveluissahan tämä tekoäly ominaisuutena niin tuodaan nyt mukaan erilaisin keinoin. Ja hyvänä esimerkkinä monet esimerkiksi Canva, Adobe Photoshop, Pixlr, niin niissä on nyt tämmöinen kuvan täydentämisominaisuus. Eli sinne annetaan valokuva tai tekoälyn piirtävä kuva tai mikä tahansa kuva. Ja sieltä voidaan rajata alue ja pyytää, että piirrä tänne linna tai lisää tänne auto tai mitä tahansa. Eli tällä tavalla voidaan sitten sitä todellisuutta niin muokata niissä kuvissa erinäköiseksi, jolla sitten voi olla arvoa, jos esimerkiksi vaikka mietitään, että miltä tämä meidän lukion rakennus näyttää 50 vuoden päästä, niin sitä voidaan sitten tekoälyn avulla pyöritellä ja luo sitä uusia näkemyksiä aiheesta. Ja tuossa on ihan muutama linkki, että millä pääsee kokeilemaan halutessaan näitä juttuja. Valitettavasti nämä on semmoisia, että hyvin monessa kunnassa on estetty se näiden käyttö niillä työtunnuksilla. Eli tarkoittaa sitä, että kirjautuminen pitää sitten tehdä sillä henkilökohtaisella Gmaililla tai jollakin minuuttimaililla, minkä sitten tekee tätä tarkoitusta varten. No sitten, voisi kuvitella, että valtaosa opettajista on joutunut luomaan jostakin aiheesta omaa oppimateriaalia, ja sitä samaa oppimateriaalia on sitten parhaimmillaan käytetty vuosia, ja vaikka se on silloin ollut hyvä, niin saattaa olla, että pallo on pyörinyt sen verran eteenpäin, että ei enää samalla tavalla ole ajankohtainen se sisältö, niin tekoäly on aika hyvä työkalu siihen, että niiden sinun itse luomien materiaalien uudelleen miksaaminen, tehdään niistä semmoinen versio, joka sopii paremmin tähän tämänhetkiseen poliittiseen tai kulttuurilliseen tai mediaympäristöön. Poimitaan sinne niitä tämän hetken polttavia puheenaiheita. Siitä materiaalista voidaan tehdä uusia tehtäviä tekoälyn avulla, joka sitten pystyy niitä esimerkiksi tämän päivän uutisiin yhdistelemään ja vertailemaan niiden sisältöjä tehtävissä, että täytyy huomioida, miten tämä asia tässä yhteydessä toimisi ja niin edelleen. Mut tässä sitten pitää olla tarkkana siinä, että se materiaali, mitä sinne syötetään, niin se on sitä itse tekemää. Eli oppikirjakustantajat ei ole kauhean innoissaan siitä, että heidän tuottamia materiaalejaan laitetaan sinne tekoälylle pureskeltavaksi. Eli huomioikaa, että sinne ei saa tekijäoikeuden alaista materiaalia tai jonkun muun tekijäoikeuden alaista materiaalia syöttää, koska sitä sitten voidaan käyttää sen tekoälyn jatkokoulutukseen. Sitten näissä oppaissa me pyritään siihen, että nämä olisi ikään kuin ideatasolla niin, että se ei vanhene siinä vaiheessa, kun se kyseinen palvelu sulkee ovensa tai korvautuu jollakin uudella. Ja tämä on itse asiassa semmoinen vinkki, mitä ei siitä oppaasta löydy, koska tässä on se, oppaassa on yksi kokonaan tekoälyn kirjoittama vinkki, ja siinä on vähän se, että pitää koittaa löytää, mikä se on. Mutta tässä tapauksessa olen korvannut sen toisella. Eli tässä tekoälyn yksi vahvuuksia on se, että se pystyy käymään tekstimassoja läpi erittäin nopeasti ja pystyy niistä sitten etsimään tietoa, luomaan yhteyksiä niiden välillä, etsimään eroavaisuuksia. Ja tähän ehkä paras, mikä itsellä on vastaan tullut, on Googlen tämmöinen Notebook LM. Ja se on siis palvelu, mihin sinä voit syöttää itse materiaalit. Sinne voit syöttää vaikka koulun opetussuunnitelman ja valtakunnallisen opetussuunnitelman ja EU:n linjaukset aiheesta. Ja sen jälkeen pyytää sitä
etsimään sieltä eroavaisuuksia, samankaltaisuuksia, mitä puutteita siellä on, mitkä on paremmin toisessa dokumentissa. Se voi pyytää sitä tekemään siitä erinäköisiä koonteja. Se voi jopa pyytää sitä tekemään podcastin siitä aiheesta. Se on aika vinkkeä ominaisuus. Eli se oikeasti luo aiheesta ikään kuin ihmiset keskustelisivat siitä ja kertoo sitä juttua. Eli sen sijaan, että itse joutuisi lukemaan sitä tekstiä, niin ne on yllättävän laadukkaita, mitä sieltä tulee. Uusi erilainen tapa käsitellä sitä laajaa datamassaa, joka sitten ehkä valtaosalle on ehkä vähän tylsää työtä, niin tämä nopeuttaa sitten hirveästi sitä. Ja yksi niitä suuria vahvuuksia, mikä tässä on, on se, että kun sinä pyydät siltä, että missä tähän kohtaan löytyy ratkaisu, niin se osaa nimetä ihan tarkasti ne paikat. Eli sinun ei tarvitse itse sitten etsiä, että miltähän sivulta se tuossa näyttää vähän siltä otsikolta, vaan se tekoäly etsii sen ja kertoo, että näissä kolmessa kohdassa puhutaan tästä aiheesta. Ja yksi semmoinen iso ongelma, mikä näillä tekoälypalveluilla on, en tiedä voiko sanoa perinteisesti, kun puhutaan kohta 2 vuotta vanhasta generatiivista tekoälystä, mutta se, että niillä on ollut tapana karata vähän sitä aineistosta, että kun se tekoäly koulutetaan tietyllä valtavalla datamassalla, niin se saattaa karata, että vaikka sitä pyytää, että selvitä tästä dokumentista nämä asiat, niin se saattaakin muistaa sieltä koulutusdatasta asioita ja vastailla niiden pohjalta. Niin tämä notebook LM pysyy siinä aineistossa, eli se osaa vastata pelkästään niistä dokumentista löytyvän datan pohjalta. Ja tuossa on linkki, mistä pääsette siihen palveluun. Meillä ainakin kyseinen palvelu on estetty, eli se on Googlen palvelu, se ei heti kertoa kohta, minkä takia se ei ole ihan niin helppoa ottaa käyttöön. Mutta tämän näköinen, tänne voidaan siis syöttää nämä materiaalit, mitä käytetään, sinne voi ladata, laittaa linkkejä, käyttää Google Driveissa olevia juttuja, ja sen jälkeen vaan pyydetään siltä asioita. Minä nyt syötin ihan esimerkin vuoksi tuonne nämä 2 opasta, toinen, mistä tällä hetkellä puhutaan, ja toinen niistä tehtäväannoista. Ja siltä voisi sitten pyytää vaikka, että mitä samoja asioita oppaissa käsitellään. Ja sen jälkeen sieltä rupeaa tulemaan se, mitä asioita sieltä löytyy, niin se kertoo, että tämmöisiä asioita. Ja tässä on sitten suoraan linkit, mistä kohdista ne sieltä löytyy. Tämä on erittäin näppärä työkalu. Suosittelen lämpimästi tutustumaan. Hei, mä vielä vinkkasen tuohon Notebook LM:ään niistä linkeistä. Kuuluuko? Näkyykö? Kuuluu, kerro vaan. Joo, niin, ainakin vielä on niin, että sitten jos tallettaa ne, niin, Notebook LM:n vinkit, niin sitten se hyperlinkki katoaa, eli ne pitää ottaa siinä vaiheessa, kun sä sitä työstät, niin talteen ne viittaukset, että mistä kohtaa löytyy. Joo, erittäin hyvä huomio. Kiitos, Anni. No, sitten toinen vaihtoehto, tai yksi, nyt ollaan jo 7. kohdassa menossa, mitä voi tehdä, niin ihan tämmöinen yksinkertainen vinkki siitä, että hyvin usein kun tehdään vaikka OPE-kokous, siitä tehdään jonkunnäköiset muistiot tai pöytäkirjat tai muut, niin ne on hyvin usein tekijänsä näköisiä ja se ei aina ole välttämättä hyvä asia. Jos ei ole tämmöistä dedikoitua sihteeriä sitä hommaa hoitamassa, niin voi hyvinkin olla, että sieltä on vaikea löytää niitä asioita, mitä on sovittu. Niin oikeastaan millä tahansa näistä tekstitekoälypalveluista niin pystytään tekemään ikään kuin pohja, jonka mukaan että sille syötetään valmis pohja, että tässä on se ikään kuin runko, mihin ne asiat tulee sisällyttää,
Ja sen jälkeen syötetään ne asiat, mitä kokouksessa on keskusteltu, niin se tekee sitä pohjasta valmiin pöytäkirjan tai muistion, ja se osaa sitten sinne, esimerkiksi jos laittaa 9 kohdaksi tehtävälista, niin se poimii siitä keskustelusta, että mitä on käyty, mitä on nimetty kenenkin vastuulle, jonka jälkeen siitä on sitten aika helppo seuraavassa kokouksessa tarkistaa, että onko asiat hoidettu. Ja tämä sitten luonnollisesti tiivistää, kääntää kielelle, mitä ikinä sille tarviikaan tehdä. Ja saadaan sitten semmoista määrämittaista, helposti luettavaa, selkeätä, yhdenmukaista materiaalia, jonka pohjalta sitten pystyy nopeammin ja tehokkaammin toivottavasti niitä asioita käsittelemään. Ja jos tuntuu, että semmoista valmista pohjaa ei löydy, niin jälleen kerran se tekoäly voi tehdä sen. Pyydät siltä, että teet tämmöiseen käyttötarkoitukseen pohja ja ota se ulos ja käytä sitä sitten jatkossa. Sitä voi tietysti muokata vielä omien tarpeiden mukaan ja käyttää sitä sitten siinä pohjana, johon ne asiat syötetään. No sitten tästä Otavian porukka olisi paljon parempi kertomaan, mutta vähän ikään kuin jatkona tai ehkä esiosana enemmänkin tuolle, niin tämmöisiin etäkokouksiin löytyy erilaisia kokousavustajia, jotka sitten seuraa sen kokouksen, nauhoittaa, mitä siellä keskustellaan, ja tekee siitä sitten mitä moninaisimpia erilaisia yhteenvetoja, tekee esimerkiksi ihan muistiinpanot koko sitä kokouksesta, mitä siellä on tehty. Siltä voi pyytää siitä briefaukset, minkälaisia lyhyet tietoiskut, mitä on tehty. Tekoälyllä voidaan tekstittää ne kokoukset, että saadaan eri kielille ne sisällöt tai kuulorajoitteisille myös sisällöt näkyviin. Tämä tekee ne tehtävälistat, mistä äsken jo puhuin, niin automaagisesti. Se teemottelee ne keskusteluaiheet. Useinhan kokouksessa saattaa olla, että se keskustellaan alussa jostakin ja sitten jostain toista aiheesta ja palataan ekaan aiheeseen. Niin nämä kokousavustajat pystyvät sitten jakamaan ne sisällöt teemoittain yhtenäisiin paketteihin. Niille saadaan analytiikkaa sitä kokouksesta, eli kuka on ollut minkäkin verran äänessä ja miten aktiivisesti on osallistuttu ja minkä verran on ollut hiljaisia hetkiä ja niin edelleen. Eli sitten sen avullakin pystytään ohjaamaan, että jos huomataan, että yksi dominoi sitä ilmatilaa, niin sitä pystytään sitten ohjaamaan erilaisilla keinoilla toisiin suuntiin. Se tarjoaa myös aikaleimat, eli koska on tekoälystä kyse, niin älä ikinä luota, mitä se suoraan sanoo, mutta siinä on aikaleimat, siellä voit tarkistaa, että tämä asia on keskusteltu tässä kohdassa, ja sitten katsoa tallenteesta tai siitä transkriptiosta, että onko siellä oikeasti puhuttu niitä asioita, mitä se kokousavustaja väittää. Ja se, missä tämä on vahva, niin tämä pystyy tekemään semmoiset muistiinpanot niistä kokouksista, että myös ne, jotka on poissa siitä itse kokoustilanteesta, niin pystyvät seuraamaan, mitä on sovittu, mitä on tehty, ja eivät ole samalla tavalla kuulopuheiden ja sattumanvaraisten muistojen varassa siitä. Sitten eriyttämiseen tekoäly tarjoaa hyvin monipuoliset mahdollisuudet, eli pystyy esimerkiksi kielitasoistamaan tekstit, jos on maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita, niin ne pystyy eurooppalaisten kielitasojen mukaan helpottamaan sitä käytävää tekstiä hyvin nopeasti ja sanoisin, että kohtalaisen hyvällä laadulla vielä. Tekstiä voidaan rikastaa, eli jos sen asiasisällön opiskelun tarkoituksena on rikastaa myös sitä kieltä, niin sinne voidaan lisätä tämmöisiä kielikuvia ja muita vertauksia, jotka sitten tekee siitä elävämpää ja parantaa sitten sitä kieliosaamista lukijan puolella. Ihan se tekstien kääntäminen eri kielille, avainsanalistojen tekeminen, eli jos on orastava kielitaito, mutta siellä on vaikeita sanoja, niin se tekoäly poimii sieltä ne avainsanat ja selittää ne joko kääntäen tai
selittää ihan halutulla kielellä, että mitä tämä sana tarkoittaa, joka sitten helpottaa sitä tekstin ymmärtämistä. Ja sitten tämä on vielä valitettavasti Suomessa vähän vaiheessa, mutta maailmalla on jo Khan Academy esimerkiksi tehnyt tämmöisen drillauskumppanin, eli se sen opiskelijan kanssa käy läpi niitä tehtäviä, neuvoo, ja sen kanssa ikään kuin reaaliajassa se puheella ohjaa sitä, ja opiskelija piirtää vaikka tabletin näytölle juttuja, kommentoi sitä, niin pystyy jo toimimaan ikään kuin tämmöisenä apuopettajana ja drillaavana harjoituskaverina. No sitten viimeisenä ihan konkreettinen vinkki. Sillä tekoälyllä pystytään luomaan monivalintakyselyitä. Ja tuossa on ihan vaan muistilistana tuo, että kun sitä tekoälyä pyydetään tekemään sitä monivalintakyselyä, niin se kannattaa ensiksi roolittaa se tekoäly. Onko se, tehdäänkö myö nyt visailuohjelmatyyppistä monivalintaa vai onko tämä koeharjoittelua vai mikä on se niin kuin rooli, missä se tekoäly rupeaa sitä tehtävää suorittamaan. Sitä annetaan ihan se tehtävä, minkälainen monivalinta kysely se tulee olla. Varmistetaan se aihe, syötetäänkö sille joku materiaali, minkä pohjalta se tehdään, vai onko se yleisluotoinen aihe, mikä vaan kerrotaan, että tästä aiheesta halutaan tämmöinen monivalinta kysely. Kohderyhmä on tärkeä, että se osaa kohdistaa kyselyt oikein. On aika erilaista tehdä kyselyä rehtoreille kuin ensimmäistä vuotta ja ensimmäistä kertaa aiheesta läpikäyville opiskelijoille. Sitten pitää asettaa se haastavuus, miten vaikeita kysymyksiä halutaan. Kannattaa pikkasen laittaa yläkanttiin, koska tuntuu, että ne kyselyt, jos pyydetään keskivaikeita, niin ne on hyvin helppoja, en tiedä mistä johtuen. Ja sitten ihan tämmöiset perustuvat, että kuinka monta vastausvaihtoehtoa, että onko yhteen monivalintakysymykseen 3 vaihtoehtoa, 4 vai 60. Ja sitten se, että halutaanko niin, että se tekoäly tarjoaa jo ne oikeat vastaukset selitysten kanssa, vai riittääkö ihan, että se on tämmöinen ajatuksia herättelevä pohdintatehtävä. Ja viimeisen kerran 2 asiaa, mitkä toivottavasti on, jos jotakin jää mieleen, niin iteroi ja tarkista. Eli älä hyväksy sitä ensimmäistä, se on hyvin harvoin se paras vaihtoehto. Kokeile uudestaan, tarkenna, lisää sinne tietoja, pyö tekemään uudestaan huomioiden tämä ja tämä asia. Ja tarkista vielä, koska se on tekoäly, niin et voi luottaa siihen, mitä se sanoo. Siinä oikeastaan se, mitä halusin aiheesta tällä kertaa kertoa. Ja tässä on sitten, Anne jakoi jo tämän paketin. Tuolta löytyy opas, tuo on linkki, tuo teksti tuossa QR-koodin alapuolella. QR-koodista saatte myös tämän oppaan auki. Siellä on liitteissä muun muassa esimerkkejä siitä, mitä nämä tässä esitetyt käytännössä tarkoittaa. Että tutustukaa, käyttäkää, kokeilkaa. Ja nyt, jotta tämä ei jäisi pelkästään puheen tasolle, niin laitankin teidät 15 minuutiksi hommiin. Eli kokeillaan sitä kolmosvinkkiä. Eli valitkaa joku saamasi viesti, tai jos et halua oikeita viestiä käyttää, niin luo tekoälyllä, pyydä sitä kirjoittamaan sinulle joku vihainen viesti tai jotakin vastaavaa. Silloin, jos se on oikea viesti, niin muista anonymisoida ne henkilötiedot sieltä. Ja rupea sen jälkeen kokeilemaan, että miten se tekoäly voisi auttaa sinua sinne viestin vastaamisessa. Tuossa on muutama esimerkki. Kannattaa roolittaa se, että olet viestinnän ammattilainen ja opettaja, jolloin se osaa kohdistaa sen asian. Eli tämä on sille tekoälylle ohje, että tämmöisiin asioihin pitää nyt keskittyä. Ja sitten siinä on muutama muu vinkki, minkälaisia asioita voitte pyytää sitä tekoälyä tekemään.